seuraavana. Jutun aihe on siis hevonen ja rotu Suomen hevonen. Jutun aihe lempinimeltään Jussi on 10-vuotias jalostusori isaurista Totarin aihe emänisä Hermeli. Jutun aihe on luonteeltaan yhteistyöhaluinen, kuuliainen ja kiltti. Se on moniottelija, joka on kilpailut menestyksekkäästi sekä este-, koulu- että kenttäratsastuksessa. Hevonen edustaa modernia, korkearyhtistä Suomen hevosta, joka on pystynyt suorittamaan hyvin ja sijoittumaan lajissa kuin lajissa. Jutun aiheen esittää meille maajoukkueratsastaja Anna von Wendt. Jutun aiheelle on syntynyt 10 varsaa. 1-vuotiaat varsat ovat osallistuneet jo näyttelyihin ja saaneet hyviä arvosteluja. Parhaimpana ori Tarinan kertoja, joka palkittiin 21. syyskuuta 2021 Vermon näyttelyissä ykköspalkinnolla. Jutun aiheella siemennettiin viime kesänä 15 tammaa. Varsat ovat hyvärakenteisia, uteliaita, kilttejä ja rohkeita. Monet omistajat ovat kertoneet varsansa liikkuvan hyvin ja erityisesti laukka on varsoilla hieno. Tänä vuonna jutun aihe on käytettävissä jalostukseen Kylämäen hevostilalla. Jutun aiheella on omat Facebook- ja Instagram-sivut, joten pistäkää seurantaan.
Ja hyvä yleisö, annetaan aplodit Suomen hevosori jutun aiheen ja ratsastaja Anna von Wendt.